Turboruuvia vähän tiukemmalla. Tähän pitäis saada kierreluki. No kellä takataskussa kierreluki? Heti. Moi! Tervetuloa kanavalle. Nyt lähdetään roadtripille, mutta minne? Se selviää kohta. Let's go! Ennen reissua on hyvä vetää range täyteen parissa minuutissa. Sitten matka jatkuu taas. Juotetaanhan hevosia hiukan. Ja kusitauko numero 1. Kylläpä kahvi kusettaa. Jatketaan matkaa. Kusitauko 2. Katoppas, ettei tuu mitään nuoa. Ne on valmetin puri. Ja kusitauko 3. Minulta kysytään usein, mitä 700 heppanen RS6 kuluttaa. No tommosen reilu 8,5 litraa. Ja rangekin on täydellä latauksella melkein 800 kilsoja tällä tavalla. Ei ollenkaan huono. Aletaan lähestyä Oulua. Mennään ensimmäisenä moikkaamaan vanhaa skeittikaveria. Tulin moikkaamaan Peffiä Real vielä viimeisen kerran. Sillä eilisellä päivämäärällä 4.9. pitkäaikainen legendaarinen skeittikauppa Real Deal Oulusta päätti laittaa pillit pussiin. Lähdetään supporttaa Peffiä vielä viimeisen kerran. No niin, moro moro. Harmillista, että näin, mutta pakko tulla supporttaa vielä viimeisen kerran. Olisiko sulla mulle jotain hyvää puuta, kuten aina ennenkin? Alright, mä otan kyllä yhden sellaisen. Laitetaan sellainen grippi kanssa. Näitä tarvii aina. Sieltä lähtee. Näin, minä kiitän ja hyvää jatkoa. Jees, kuten myös. Kaikkea hyvää. Hyvä, moi moi. Kuin muuta? Joo, vähän tyhjäkääntyneena, mutta kyllä. Heti päästään remontin korjuuseen. On pieni kuuskuva, mutta työkalussa jäi kotia perinteen. Joo, ota tänne näin.
Tää on oikein hyvä. Kato tän. Tulehan Tomi kertomaan, mitä meillä on täällä. Meillä on täällä tämmönen 85 vuoden mallin Audi 80 B2-kori. B2-korinen Typ 81. Tää on ehkä aavistuksen vakio leveämpi. Joo, sitä on tuossa nyt muutaman vuoden aikana omassa tallissa vähän levitelty ja muokkailtu tuota koria sitten mieleiseksi. Että pätkä sporttikuotra on aina ollut semmoinen haave, mutta kun ei ole ehkä aina se, tällä hetkellä sanotaanko, että se budjetti oikein anna myöten, niin sitten pitää rakentaa tämmöinen edullisempi vaihtoehto. Mikä tää korisarja on? Onko tää niinku saatu valmiina tähän vai? No Jämsästä tuli yhdeltä Audi-harrastajalta etupuskuri, se on kuitupuskurikopio Sportquattron puskurista, ja sitten S1 takaposket. Joo. Ja sitten tuli Kevlari etulokaasuja kans S1, ne on vielä vähän leviämmät. Ja niitä on joutunut vähän muokkailemaan. Kuvia löytyy sitten vuosien varrelta, kuinka ne ei ole oikeasti istunut sinne päinkään. Mutta ne on sitten soviteltu alkuperäiset pelti on jätetty tänne ylös ja Kevlari vaihtuu sitten jostain kohti, kun se oli se Kevlarin yläosa niin muodoton, että se ei toho istunut mitenkään. On. Mutta Joo, totta. Kovin juttu, että sä saat tän kilpiin vielä vähän aikaa. Joo, kyllä se on nyt ollut leimassa ja ensi kesään asti mukavasti ajoaikaa. Ja talvellakin tulee varmaan ajettua, kun on hyvät pakkaskilit, että ei sohjossa eikä missään. Ja korisarjasta vielä, niin takapuskurihan on 90 puskuri, eli sama ikä voi 90 puskuri, mikä on sitten modattu, katkaistu ja levitetty nuo päädyt ja ne on saatu istumaan tuon S1 takapuskien kanssa sitten. Kuinka paljon tää on leveämpi kuin vakiokori? No on kai se varmaan 10-15 senttiä varmaan per puoli, että siinä rajoilla, että se kuitenkin saatiin. Niin, sen saa kuitenkin leimattua. Kyllä. On kyllä hienosti maalattukin, et ei niinku... Joo, ei se maalattiin siitä... tuossa kevättalvella ylimaalattiin nyt sitten. Mä Alpine White värillä, ihan Audi alkuperäisellä värillä. Että. Joo, mä muistan silloin viime kesänä kun kävin katto, niin tää oli vielä niinku hiontavaiheessa ja ihan täysin keskeeräinen, niin kyllä nyt on niinku aika huikea katsoa tässä kunnossa tätä vehjettä. Joo, kyllä. On kyllä hieno, pakko arvostaa ja pakko nostaa hattua, että tällainen tuotu tähän kuntoon. Kiitos. Kyllä siinä on usko välillä loppunut ja mielenkiinto on ollut pitkiä monia kuukausia, että ei ole ollut mielenkiintoa, mutta se on sitten tallissa lepäillyt sen aikaa ja hakenut sitä motivaatiota taas. Joo. Mites tekniikka, mikä moottori sulla on täällä? Eli kurkataanko peliä? Kurkataan vaan joo, eli siellä on GTI Golfin 1.8 16 venttiilinen KR-kone, mikä on sitten turbotettu. Mä aikoinaan mennään vajaa 15 vuotta sitten on Lupilainen rakentanut tän ja siitä löytyy sitä Audi-foorumistakin juttua tästä tekniikasta. Ja joo. Karretin turpolla ja kuulelakri ahtimella. Minkälaista teholuokkaa se tarjoilee? Siinä on tällä hetkellä se on se penkitetty, mikä on 433 hevosvoimaa. Ja kyllä se tälle korille riittää jo ihan hyvin. Kyllä, vajaa 600 nyttonen. Muistaakseni mä voin tarkistaa se nyttonit, mutta sitä luokkaa. On kyllä siisti. Ja noin 1100 kiloa korin painaa. Ja niin kuin oli puhe siitä jatkojalostuksesta, niin ehkä se on se viismukinen jossain vaiheessa kun tulossa. Vaikka mukavat saudet on 16 venttiilissä 1.8, mutta siellä on aihe jo ottamassa, mistä voisi sitten joskus sen vitos rakentaa. Onko toi niinku Sport Quattro? Mikä maski tää on? Joo, se on Sport Quattron maski, eli se puolalainen kaveri, mikä tekee tätä korisarjaa, niin sen tilasin sieltä Puolasta ton maskin. Mistä nuo ajovalot on? Ajovalot löytyi ihan tästä Oulun seudulta Kempeleestä harrastajalta nekin, eli nehän on vanhan Passatin valot, mitkä on täysin samat mitä Sport Quattrossakin, eli ihan alkuperäiset hellan valot. Kyllä. Täällä vanha kun on edge-slip. Siellä on edge-slippi vähän modattu sille, että sen saa myös pultattua pois, että ei ole liimuttu niin se. Joo, laitan vaan kansi kiinni, niin katsotaanko sitten sisälle. Yes. Meillä on täällä Recaroa ja turvakaarta ja mitkä penkit nämä? Nämä Recaro SPG, niitä piti metästää kans muutaman vuoden, mutta kyllä ne sitten löytyi. Toinen löytyi Etelä-Suomesta ja toinen löytyi taas täältä Oulun seudulta. Joo. Mikä vaihteisto tässä on? Se on ihan se 016 vakio 5 vaihteinen. Kuinka kauan sä oot tätä kaiken kaikkiaan rakentanut?
hetkinen, ostinko mä nyt mähän lain jostain talli piti laintaa siinä samassa kun tuli tää hankittua, että se oli 20 tai 21. On kyllä tuo taka-oven pullistus on kyllä aika raju. Miten tää lähtee tästä? Joo, sekin oli. Oven mukana lähtee niinku. Joo, se oli vähän suunnittu, että miten mä sen toteutan mutta päädyin tommoseen ratkaisuun sitten. Joo, tää on kyllä hieno. Joo, sit sulla on polttoainepuolta varmaan takakontissa. Siellä on 30 litran turvatankki ja keruusäiliöt, siirtopumput ja Joo. Kakkupuoli on kunnossa. kyllä. Joo. Minkälainen ajatus sulla on käyttötarkoituksesta? Ei oo minkäänlaista ajatusta. Kunhan rakenneltu vaan. Niin. Niin, Että katsotaan. enemmän se on ollut sitä, että on ollut ilo ja mukava rakentaa, että ei tule niinkään ehkä ajettua. Niin. Tai ei ehdi ajaa niin Mutta paljon. mitä sitten kun tää on nyt about valmis? En mä tiedä. Onko tää koskaan valmis? Ei varmaan, että onhan tuossa sähköt pitää alkaa käymään läpi jossain Joo. vaiheessa täysin. Ja on Pulttijako on ilmeisesti vaihdettu, vai onko se noilla? se on 5 kertaa 112, niin siellä on S2 napoja sun muuta. Värivalinta on kyllä oikeastaan niin kuin mun silmään ihan täydellinen. Ei oikeastaan parempaa väriä tähän olisi voinut valita. Joo, ei se mullakin oli selkeä, että se on valkoinen. Että punaisiahan muutama on tuolla maailmalla ja tai itse muutama valkoinenkin siellä on. Mutta Joo, jotenkin tää valkoinen väri niin kuin pukee tätä ja tää Joo. sopii tähän kokonaisuuteen kyllä ihan älyttömän. Kyllä. Joo, sitä pitkään mietittiin, että teippaanko IMSA GTO-tyyliset teippaukset kylkiin ja punapeltiin, mutta päädyttiin mennä toistaiseksi eka kokoonpano tälleen. Muutamia teippejä ja Genblogi muistaa kunnioittaa vähän samaan tyyliin nämä etuovien teippaukset tehty. Aivan. Mannisen Eerolle muuten kiitoksia Kuopion tarroista, se on semmonen luotto tarran tekijä, niin hoituu homma. Mikä alusta tässä on ja miten paljon tätä on madallettu? No KV variantti 1 alusta ja en oo ajatellut paljon sitä madallettu. En oo mitannut mitä se on vakio. Sillä että se on mukavaa, ei oo tarkoitus laittaa ihan linkkaa, että se on ajettavana. Tosi jäykkähän, että siellä on alumiinipuslat ja overflexia, että se on tosi jäykkä tuolla alusta. Joo. Minkälainen jarrusetup sulla on tässä autossa? Jarrut on eessä on Willwoodit. Nyt en levykokoa muista, mutta 300 jotain. Ja takana on sitten S2 jarrut. Joo, ja 5 kertaa 112 5 kertaa niin kuin aikaisemmin mainittu. Kyllä, 5 kertaa 112 ja sitten on tällä hetkellä nyt on alla noin rotaavanteet 10 kertaa 18 ja ET:llä 12 ja siinä on sitten on vielä 2 vitoset lätyt siinä välissä, että saatiin vähän sopivammin tuohon kaarelle. Joo. Toisena vanteena on sitten PPS, Le Mans sitten 17, mutta se on sitten taas, jos joskus tulee sitä teippausta tuohon eri tyyliin, niin ne on ehkä sitten siihen se tuppiin sopivammat. Joo. Ja sulla on juttu semisliksit. Joo, ne on Federalin semisliksit. Samat mitkä sullakin on ollut aikanaan. Aivan. Tuttuun näköinen profiili. Kyllä. Ihan asialliset renkaat. Voisi olla jopa, tykkää siitä, että jos olisi vähän leviämmät, ne on 245, niin saisi olla 255. Että Niin, kyllä tonne kaariin taitaa mahtua. mahtuu joo, ja olisi sitten vielä ehkä vähän semmonen
rasempi luukki vielä, jos saataisiin vähän leviämpää, mutta niitähän ehtii puljalle sitten. Menee joo, kyllähän sinne menee kyllä varmaan 265 jopa. Että Mut sitten alkaa olemaan taas voimansiirto laatikkoa aika koetuksella, tulee pitoja vielä lisää. Että kyllä se suttaa jo 4 tälläkin hetkellä. Että. Aivan. Mites nämä koripäreet liimattu tuohon koppaan? Ne on lasikuitua ja sitten koriliimalla tuudetettu vaan ovi. Joo, koriliimalla on tehty siihen. Toki leikattu eka alkuperäistä peltiä sieltä alta pois, että mahtuu, ja ovenkin upotuksesta mahtuu tuo niin sanottu ilmattoaukko tuohon. Että koriliimalla kiinni ja toivotaan, että pysyy sitten. Mites jos olet täällä liikkunut tuolla kaupungilla, niin minkälaisia reaktioita on tullut ohikulkijalta? No itse asiassa en ole vielä hirveästi kerännyt liikkua, mutta kyllä ne tietenkin jonkun verran päitä kääntyy, että ei varmaan ihan joka päivä noita tuommoisia vastaavia tuu vastaan. Niinkö? Jännä. Ajelut jäänyt vähemmälle, mutta ehkä sitä nyt voisi loppukesää vielä nauttia. Mutta on semmonen vehe, että aina pikkuinen pelko perseessä ajella, että on aika semmonen niin sanottu röyhkeä auto. Että joo. Jännityksellä joutuu aina ajelemaan, mutta se on ihan mukava. Joo. No siitä harvinainen, mikä aikaisemmin tullut vastaan, kaikki alkuperäiset ikkunat on vielä tallessa. Ikkunassakin lukee rekisteritunnus vielä, sama mikä on. Joo, sit mäkin katsoin äsken, että alkuperäinen rekisteri taitaa olla. Sillä mietinkin aluksi, että laitanko Lexiä sitten taakse sivulle, että vähän painoa vielä pois sieltä, mutta en raskinut noita alkuperäisiä ottaa pois, jätin ne kuitenkin sitten paikalle. Kuulkaas, ei siinä. Minä kiitän kovasti esittelystä. Ja kiitoksia. Ei mitään niin. Oli ilo ja kunnia päästä tähän. No niin, hyvä homma. Yes. Ja sitten seuraavassa jaksossa katsellaankin, mitä meillä oli Hötsissä tarjolla. Tästä lähdetään eteenpäin. Raida mukaan. Bausa. Oliko vaan auki? Turboruuvia vähän tiukemmalla. Tähän pitäisi saada kierreluki. No kellä takataskussa kierreluki? Heti piti liimaa, oliko kellään?